No niin, heippa vaan kaikille. Miten teillä on mennyt? Tänään me ajateltiin, eli minä ja sitten Akseli ja Paavo, ajateltiin kuvata tämmönen pikku video. Pinpuutselit. Pinpuutselit-haaste. Niin. Koska kumminkin joku sanoo kommenteissa, että tää on liian yleinen haaste, mutta me ajateltiin kumminkin tehdä tää. Ja sitten me tehdään silleen vaikka, että pyöräytetään ja kaikki ottaa sen yhden tietyn maan. Ja eiköhän aloiteta tietenkin tämän. Ei peräsi kaikki korru. Pistä sormus. Nyt tuli tämä... Mätäkananmuna. Mätäkananmuna tai voipoppari. No niin, otetaan. Eli tämmöinen. No niin. No niin. N. Y. T. Nyt. Tää on voipoppari. Tää on voipoppari! Mullakin oli. Mullakin oli, mutta se on ihan sairaan pahaa. Hyi! Nyt tulee hei! Se on aika pahaa. Eli 0/5. Aluksi se maistui ihan voipopparilta. Hyi! Hyi, mega hakka vettä. A few moments later. En suosittele. Okei, eli me kaikki saatiin nyt voipopcornit ja se oli ihan sairaan paha. Okei. Oho. Siis se on ihan tyhmä, kun se on isompi mahdollisuus tulla tuo... Okei, nyt ei tullut paha, nyt tuli... Onko niitä enää? On, niitä on, pitäisi olla ainakin, on niitä 3. Eli hammastahna tai No vähän se suulle. Hammastahna tai Berry Blue. berry blue, mikä Tää on ihan helppo, tää menee heti. No niin. Ei se hammastahna sille hyvää, mutta... No hammasta mä ois vähän raikasta suuta. Berry Blue. Hammasta. En mä tiedä. Jos en hammastahna niin paljon. Ja nyt mä pyöritän. No niin. Se on Leikattu nurtsi. Ää! Se on leikattu nurtsi. Onko minä ihan pakko tehdä tää? On. Leikattu nurtsi tai lime. Se on kuitenkin leikattu nurtsi. Me haistaa sen nurkkaan. Ai niin, koska sitä on tuolla ulkona. Pomppis. Niin. Niin No niin. me heitänkö mä sun? Hän. Oota. No niin, me. Oota, vielä kuulee käy. Minä. Ei. Nyt me saadaan ihan varmaan. No niin, minä seuraavana. GG. Sulla on hyvä. Goodbye. Leikattu nurkkaan, niin perse. Lime. Käsirektäys. Se on raikasta. Tää on hyvä. Tää on paska. Tää on aina niin hyvä. No niin, sitten Paavo puoleltaan. Oksen. Tää on minun eka kerta. Persikkakin kuulemma maistuu ihalle oksennukselle. Persikkakarkit hyysaakat. Tää näyttää enemmän siltä. Perusoranssi. Mitä? No niin, Paavo saati karkkisi. Me heitetään nämä suhun. No niin, ään. Persikka. Hetki. Oksennus. Ihan parasta. No olet Joka viimeisenä nauraa, se nauraa parhaiten. Sitten on taas minun tuurilla. Kato pinkki on. Ei katota. Se on Ei Stinky katota. Socks. No niin, ei kato, kaikki pistää silmät kiinni. Nyt. Stinky Socks! Onko se paha? No en minä Onko tiedä. se tää pinkki? Stinky Socks tai Tutti Frutti. Tutti Frutti on kuulemma aika hyvä. Ei, Tutti Frutti on tietenkin hyvä. Kyllä. No niin, N, Y, T nyt. Stinkis! Eikö tuo ole Tutti Frutti? Stinky Socks. Mm. Tää ei oo hyvä.
Joka viimeiselle nauraa, se parhaiten nauraa. Pojat taas menee tonne syljeskelykerhoon. Päärynä tuo vähän tommonen pallosempi, missä on tommosia. Mikä? Soiri tommonen. No tuo. Mikä se on? Siinä on sellaisia jänniä. Räkä toi mehuinen päälle. Juicy beer. No niin, let's go. Mä otan. Hyi. Suisepää. Räkä. Onko paha? Nyt tää on Marja paha. Hyi! No niin, Akseli syö. Akselin true moment. Siinä. Ottaako hän oksennuksen? Vieläkin maistuu se oksennuks. Ja kaikki ne pahat jutut vielä suussa. Noniin. Sitten vielä tämä lisää. Meillä on enää 2 jäljellä me otettiin tietenkin pahempi ennen, eli koiran ruoka täyttää suklaa ja kuulemma suklaakin on ihan paska. Otetaan samaan aikaan. Ei. Tähän loppuun se on käsin. Otetaan kourallinen samaan. Ai. NYT. Jellybean. No niin, sitten päästiin viimeiseen, eli kokonut tai baby wash, eli niinku kookos tai niinku vauvan pyllypyktä. Mutta veetän nyt tää viimeisenä. Niin Ja jos heitetään suhun. NYT. Koko mä sanon. Vauvan pylly on ihan moro. Enääkö se on niin paska? Vauvan pyllypyyhkeet. MP 6 Ja kautta 6. purasin yhden. Ei oikeasti, se oli aika paha, mutta... No niin, sanokaa sitten MP-kommenteissa sitten mikä oli niinku videon niinku laatu tai semmonen, että mitä tykkäsitte. Ja se olisi nyt moro.